itse. No niin, tuu tänne. No niin, moikka. Mitä sulle kuuluu? Muistan olleeni itsekin nuori ja muistan, että ne tilanteet ei ole aina ollut itselläkään kovin helppoja. Vaikka siinä pöydän toisella puolella olenkin virkamiehenä, niin ihmisinähän me ollaan sama-arvoisia joka tapauksessa. Niin meiltä monesti kysytään sitä, että mitä oma valmentaja tarkoittaa. Niin sehän on sitä, että kun nuori ilmoittautuu työhakijaksi, ja jos se tulee Oulun kaupungin työllisyyspalveluiden asiakkaaksi, niin jokaiselle nimetään oma valmentaja, joka on sitten se henkilökohtainen työntekijä työllisyysasioissa. Selvitetään työttömyysturva-asiaa ja niitä muita semmoiset viralliset ja raha-asiat kuntoon. Ja sitten lähdetään kartoittamaan sitä nuoren tilannetta, mikä kiinnostaa tällä hetkellä ja mitä toiveita ja ajatuksia olisi. Jatkoon lähdetään vähän tekemään suunnitelmaa. Se, miten me nuoria tavataan, niin on niitä yksilötapaamisia ja sitten aika usein ollaan nuorten mukana erilaisissa verkostoissa ja sitten me järjestetään erilaisia tapahtumia, täällä rekrytapahtumia, työhön pikatreffit on tosi kiva juttu ja sitten meillä on erilaisia ryhmiä. Ja tietenkin meillä on myös työhakupaja, mihin voi tulla sitten paikan päälle tekemään CVtä ja hakemuksia ja katsellaan siellä niitä hyviä ja kiinnostavia työpaikkoja yhdessä. Että monenlaista lähdetään miettimään kokonaisvaltaisesti elämäntilannetta ja sitä, että mitä sinne elämään ehkä haluaisi lisää tai toivoisi tai mikä se polku kohti työelämää tai koulutusta sitten kenelläkin on. Että sitähän me lähdetään sitten hirveän yksilöllisesti miettimään ja siinä tukemaan ja auttamaan. Mutta keinoja on yhtä paljon kuin ihmisiäkin, että jokaiselle oma juttu ja jokaiselle toimii erilainen juttu. Että hirveästihan me lähdetään miettimään sitä kautta, että mikä nuorta etsiä kiinnostaa ja motivoi tällä hetkellä. Ja minkälaiset palvelut siihen sen hetkiseen elämäntilanteeseen parhaiten sopii ja mistä asioista löytyy sitä vahvuuksia ja voimavaroja ja minkälaiset jutut vie eteenpäin niiden omia suunnitelmia ja unelmia kohti. Kyllä. Mikä Satu sun mielestä tässä meidän työssä on parasta? No parastahan tässä on ehdottomasti nuoret ja nuorten kohtaaminen ja se, että saa olla mukana, hetken matkaa mukana siinä polussa niin katsomassa, kun he lähtee kohti heidän unelmia ja toiveita ja olla siinä ehkä mukana vähän tsemppaamassa sitten eteenpäin, niin se on kyllä ihan parasta. Joka päivä on ihania kohtaamisia, joko puhelimitse tai sitten kasvotusten ja ne on kyllä parasta. Parasta, että jaksaa tulla aamulla töihin sen takia, että tietää, että jotakin semmoista on luvassa joka päivä.